No niin, tervepä terve kaikki katsojat. Se on Mr. Mustekkala ja tervetuloa pitkästä aikaa videoon. Ja mä oon täällä nyt taas Juiskin kanssa, joka on tossa. Sillä on tää hieno skini. Ja me nyt laitetaan ainakin vähän ääntä lisää tähän. Niin... Joo, niin taas niin mun myöhäinen jouluspesiaali. Sori, tästä tulee pari osaa siis. Eli seuraavassa osassa... Älä puhu nyt jumalauta. Seuraavassa osassa ei välttämättä ole Juiski mukana, jonka mä kuvaan siis varmaan huomenna. Ei huomenna. Niin tästä tulee siis 3 osaa. Tai ehkä tää 1 vaan. Ei joo, tästä tulee 1 siis. Nyt turpakin kun mä yritän selittää oikeesti. Niin siis tästä tulee vaan tää 1 siis, anteeksi. Niin me yritetään tässä videossa, tää kestää jotain 2 minuuttia, niin yritetään löytää nyt tarpeeksi monta näitä CD-levyjä. Me nytten aloitetaan tää, eli tää on hyvää joulua, myöhäistä joulua. Tää on mun myöhäinen jouluspessu. Ja nyt alan taas kuvaa vähän videoita. Ja no niin, ruvetaan etsiä nyt levyjä. Christmas Tree arkku. Löytyy musiikkilevy Cat. Jes. Katoit sä täältä se yhden CD-levy? No en. On aivan käydä. Mut nää on aika läppän näköisiä nää. Niin. Varmaan nää on niinku... Niin ja sitten vielä anteeksi semmonen tiedote, että Moi. jos on oot sä ottanut? Sä oot ottanut. Jos on teillä PlayStation 3 ja Minecrafti siihen tai Xbox One, niin Xboxi tai näin, niin siis nyt on tullut uusi skinpacki, ilmanen 4J Studiosin synttärein kunniaksi, ilmanen birthday skinpacki, eli syntymäpäivä skinpacki. Siellä on muun muassa tää skini, mikä mulla on, ja tuo skini, mikä Juiskilla on, ja mä nyt tuun käyttää tätä näin. Ja mä tuun tätä käyttää, mikä mulla tällä hetkellä on. Mä käyn kattoo. Mä löysin alaasimen. Hei, mä löysin lisää lahjaa. Mä otin sieltä just sen CD-levyn. Katoit sä nää kaikki? Miten niin kaikki? Ei kun tää on vaan arkku niinkö? Mm. Mikä tää? Eikö se on tuo meidän valiikkojuttu? Hämääviä oikeesti. Mä katsoin tuon creeperi toi ovi. No tonttuja. Ai jätte tonttu. Hei, täällä on jossain zombikoita. Mä oon täällä isossa jättitalossa. Mä en kyllä... Mitäköhän tässä viivussa tapahtuu? Ai ne valoo. En mä tiedä. Mä yritän ainakin löytää Me tarvitaan muuten ruokaa. Miten nää osaa tehdä näitä? Ai tää on... Tää on crafting table. Kato! Niin ne on tauluja. Mä en oo tosiaan ostanut tätä maata. Hei, tää on sepäänpaja. Täällä on arkkua, kävit sä täällä? Niin. Okei, niin mä en oo siis tosiaan ostanut tätä, eli sen takia tästä tulee siis vaan 1 video, koska tätä ei voi tallentaa. Mä meinasin, että mä ostan... Juiski! Kato. Joo, varmaan Meidän pitäis vielä katsoa tää kylää loppuun. Mä Vitsi löysin toisen sepäänpajan. Mä haluan Hei, mä löysin. Oranssi. Sä oot käynyt tuolla kai. Villat on tollasia, mitä ihmettä? Joo, anteeksi, mulla on sitten yskä. Kato! Mä rikoisin villan, niin mä löysin No Nyt mä löysin seuraavan. Minkä mä löysin? Blocks. Mulla on blocks ja cat. Ja siis tosiaan tiedoksi mä oon täällä yläruudussa ja Juiski tuolla alaruudussa, niin kuin yleensä. Aika läppä ovi, mä en päästä tästä läpi. Joku... Missä ne arkut? No lähdetään tonne siistiin paikkaan etsimään. Meidän tarkoitus on siis löytää Mä mahdollisimman en monta. tiedä missä se on. What? Wow. Mitä tuolla menee kartti? Tommonen rata. Ei vitsi. Hei, siinä sä oot. Ai moi. Moi. No voi. Hei, mennään mua oikeesti. Joo, on tuu tossa puolella. Mitä? Se on... Sylttee. Mitä? Meidän pitäis löytää sitä ruokaa. Kato mikä rattaa täällä. Niin. Hei, lumijukkoja. Hello. Tän nimi on Henri, Pate, Esa, Sino. Kato varmaan Yes. Hei, onko sulla ruokaa? Täällä Mitä? on kaivos. Ota semmonen, kato. Mikä? Tää on joku ruokapöytä. Antakaa keikkiä. Antakaa ruokaa. Missä täällä on arkkuja, missä olisi ruokaa? Miten täällä pääsee kaivoskärryllä? Mä en tajua. Täältä kai. Eiku. Täältä. Hei, oota, onko sulla niin, onko siinä... Mihin tarvii kaivoskärryjä? Kertokaa. Hei, tuu tänne, täällä. On rata. Missä? Täällä. Näet, missä? No. Oota, mä laitan kyltit. Ei siellä. No just sieltä. Ei sieltä. Ei sieltä. Oota hetki.
Näet sä mun nimikyltin? Kato täällä. Joo, siellä. Joo, niinku varmaa. Tää kai laitetaan tähän ja... Joo, vigu. Go! Jos tässä matkalla on arkku, niin otetaan se. Wow, tää on aika nätti. En usko, että se matkalla arkkuu. Kato! Mitä vitsiä? Hei, mä jumiituin tänne. Tää ei toimi oikein tää rata. Okei. Mä oon aika oudosti. Kattokaa. Sä oot mun perässä kiinni. Mä oon niinku jotenkin tälleen hienosti tällä sisällä. Hei, kato. Mitä? Aika hieno. Wow! Se oli creeperi. Sillä oli hieno paita. Kyllä. Nopea paita. Zombi! Mitä? Äkkiä pois. Perhana creeperi, varo creeperia. Kato minkälainen zombi. Vähän siistiä. Joo, mua se on. Mä menen äkkiä tänne taloon. Hei talo! Venä! Hei ruokaa! Ruokaa, jes! Nyt juman keutaista. Karkkitankoja. No on vehnää oikeesti. Karkkitankoja. Ne on nyt vehnää. Karkkitankoja. No on jotain keksejä. Oikeesti ne on näitä... Ai juman keuta, älä lyö mua. Mä tapaan. Porkkana! Vähän tätä saa paljon. Jes, meillä ei ole ruoasta enää puutetta. Okei, hyvä. Hyvä homma. Mikä tää? Mikä? Se on kai... Kai. Tää on niinku aavikko. Okei, me ollaan aavikolla. Kato minkälaista sokeriruokaa tuolla. Vähän vihreä punaista. Niin, jos näyttää paketille. Niille lahjapaketille. Niin mä käyn kyllä tsekkaa. Mitä vitsiä? Pikkusen näköinen povi. Pikkusen Sinne näköinen. vähän Ei, meni. kannattaisiko tuoda tänne? Jos lähtäis tuolla päälläkin on joku lamppuhommeli. Meidän pitäis päästä pois täältä nopea. Onks täällä vaunu? On. Mä menen niinku tän sisään kato tälleen. Tää on tosi Juiskin menee järjestä. tonne sisälle. Menee kovempaa. Nyt jos täällä tulee taas joku skelee-hommeli, mä niin vihaan. Tää on hienoa. Mä tykkään tästä. Mä en tykkää tästä. Kato. Hienon näköistä. Katso, että on sitten tosi ärsyttävää. Poro. Näetkö? Hei, mitä? Joo, niinku hei. Hei, joo, me jäähän tässä pois. Tää on muuten aika ovela. Hei, päästään nukkumaan. Tuu nukkuu. Mä laitan oven. Hei, hienossa sängyssä. Siinä on kakkuakin. Vai onks tuo kakku? En mä tiedä mitä se. Sä nukut tollaan hienosti. Ai tuo. Niin, otetaanko nää mukaan? Ei ota. Otetaan. No ota sä. Ota, mulla on... Mä otan, ettei täällä ole Joo, takana. mua ei kiinnosta nää hienot sun ohjeet. Mun mielestä niitä ei pitäisi tulla. No, mulle ei ehkä tule. Hei, mä löysin paketin. Tai laatikko. Joo, varmaan niinku nää on jääpuikkoina. Mä löysin CD-levyn. Mistä toi tippu? Mitä tää? Mitä Tää lihaa? lihaa. Siellä oli zombikoita. Joo, jatketaan matkaa. Ei jatketakaan. Hei, tuolla on Endermani. Mä oon katsomassa häntä. Käy sä. Mokka. Minkä on mä... Mitä? Helkan, mä kerännyt painaa sitä Terve. nappista. Apua! Sprinttaat ehkä myöskin. Joo. Sä muuten tilaa. kuolet. Mulla on näitä Menee. paketteja, mä heittelen niitä tähän Menee. matkan varalle. Eikö se jahtaa mua? Tulee sun eteen siihen. Lähettekö me takaisinpäin? Mä lähdin sinne suoraan. No mä lähdin takaisinpäin. Joo, varmaan niinku tuolla jään sisällä oli noita tyyppejä. Sä lähdit kyllä ihan samaan suuntaan. Niin, me lähdettiin eri suuntaan. Ei mä menty takaisin. Kato! Kato! Hei jes, tässä on pysäkki. Mä niinku jään tähän matkan varrelle. Mä käyn kattoo, onko tuolla lumiukossa. Niin. Tuolla toisella puolella muuten raidetta. Toi toinen puoli tuossa raiteessa, niin siinä pääsee takaisinpäin. Mä käyn kattoo tuon lumiukon, koska toi on aika läppään näköinen. I'm your friend. Hei, mä löysin lahjan tommosen laatikon korin, mikäli onkaan. Me ei ole CD-levy. sitten tällä hetkellä online, kun mä oon tän mustekalan luona.
pelaan. Tänään voi ehkä tulla toinen video tai sitten niin tänään ladataan. Mutta... Tänään laitetaan tää, joo. Eka siis mä päätin, että mä lataan niin kun eilen olisi pitänyt ladata, eli lauantaina yksi video. Mä en kerinyt kuvaamaan, sit mä menin, että mä lataan maanantaina yhden, mutta mä sitten päätin kuvata nyt ja mä löysin lisää ruokaa. Tää on perunoita. Perunoita. Olisiko täällä sepäänpäissä joku sepäänpäin, missä saisi aseita? Jos sä... Kato, kultainen. Oi, kukas, nyt on best. Minkä sä löysit? Siis se... Hei, jos sepäänpäin. Joo. Täällä on oikein ovi. Mitä toinen? Kato, älä nyt rautaharkko. Rautakypärä lumiukon naama. Kato. Mitä? Kato, Mitä? Tää on muuten mun hieno uusi kypärä. Entä jos se ois... Mitä vitsiä? Toi on sokeriruokaa vai kaktusta? Se on kaktusta. Kaktusta. Me tarvittais kyllä aseita. Tuolla on toinen sellainen jättimäinen lumio... Ei missä. Jatketaanko me matkaa? Mä hukutin jättimäisen lumiukon aika outoa. Hei, nyt se on... Mä kerään tästä tätä ruokaa vielä messiin. Sulla on ruokaa taskupuolella. Mulla on muuten hakku ja rautaa vähän, niin vois tehdä mieka. I can believe I can die. Turpa kiinni, jumalauta. Sä et osaa englantia. No jes. Lol. Hei, täällä on näitä mun poikia. Miksi tulla on huono olo? Nää ei oo enää. Ne on muuten piparukkaita semmosia, tiiätsä? Kukka. No kukkaat on pipareita. Kyllä, kukka on niin pipari. Söhkää on niin pipari. Kato tätä kun hakkaa tämmöstä blokkia. Miten tänne sisälle pääsee? Ei sinne kai pääse. No ihan pakko on päästä, jos mä pääsin äsken. Pääsit. Tää on vähän erilainen kuin se mun äsken. Joo, jatketaan kohta matkaa muuten. Oota. Mä hängin tästä sisälle. Jaa, mä teen ainakin mieka itselleni. Hehe. Vaikka nämä miekat on oudollisia. Mä oon täällä Tämmönen tyypin valo. sisällä. Mä nyt hakkaan tän käsi. Hei, lähdetään mene sinne juna-asemalle jo eellä. Juna-asemalle. I can believe I Sä et can... osaa englantia. Ihan sama. Ihan sama. Hei, täällä on aavikkotemppeli. Miten mä huomannut tätä? Hei, tuu tänne. Lapsi. Ui vittu. Mä käyn katsoa, jos täällä olisi jotain OP-kamaa. Okei, Mitä siinä päällä on? Katoppa sinne. Sen... Lahjapaperi. He, kyläläiseltä näyttävä. Mä oon löytänyt jo 3, jotka on ihan erilaisia. Toi on kyläläisen näyttävä. Oo! Tää liha näyttää ihan kukkakalle. Rautaa, satulaa, luita. Voisiko ottaa koiran täällä? Kultaa ja rautaa. Kun pitää löytää timanttia. Smaragdeja. Mä vihaan niitä. No smaragdeja. Miten mä pääsin tonne ylös? Kerro minulle. En mä tiedä. Jollelu. Hieno aurinko. Tosi. Lähdetään sitten sinne juna-asemalle. Mä tuun. Mä oon huitsin Ivakas. Padappadappappau. Mä taisin löytää kylään vihdoin jo viimein. Mä käyn kattoo noita mun namikarkkia. Hei, siellä on se juna-asema, meet sä sinne ja mäkin nimittäin on menossa. No mä alitan sen, koska olen spaceman. Haluan muuta tähän käteen. Tää on meidän lahjapaperi etsinnä. Mut Me kuvataan nyt aika pitkä video, siis varmaan jotain puoli tuntia kestää tätä 20 minuuttia. Vai mitä? hei, you are there. Uihi. Moka. No, okei. Viittistä, no kiitos. Hei, kato! Mitä? Voi vitsi, mene kovempaa. Mene! Go, lehmä, go! Minnehän tää niinku vie nyt? Me ollaan menossa. Tuolla on joku talo. Tuolla oli joku talo. Kato. Taloja. Mennään kattoo. Niin me ollaan menossa. Kato, asema. Asema on tuolla. Mitä? Tuollakin on. Joo, toi oli ehkä noidan mökki. Ei se on. Nää on ihan taloja. Kato, kylä. Miksi ei me voida pysähtyä?
Hyppää kyvistä. Koska tuolla asema. Tai ainakin niin. I wanna eat now. Tää on hyvä, kun tässä ei nyt pääse pois silleen, että painaa tältä alalta. Mm. Tää vähän lagii tää junarata kyllä mulle. Tää on niin laadukas. Mulla on siis uusi idea tähän survivaliin, minkä mä nyt aloitan sitten, että tulee aika hieno Sitten tää. mäkin tuun varmaan siihen survivaliin. Se Juiski tulee siihen aika paljon. Valiin. Mä rupean sitten valittaa. Ja Hei! Juiskilla on nyt headsetti, niin me ei enää käytetä mitään. Me voidaan nyt puhua paremmin niissä videoissa sitten, että Juiskinkin ääni rupeaa kuulua sit varmaan siinä survivalissa. Ehkä Tai niin mä meinasin. you don't know. Se on hyvä, kun mulla on tää where I am, lumiukon boy. pää. No. Miten mä en syönyt äsken? Mä kyllä... Mä söin siinä matkalla. Mä söin kanssa, mutta silti mulla niinku... Irtospää. Mä Mitä vitsiä? Katoppa mua. Mitä vitsiä? Tällainen lumi. Mennään sinne taloille. Ei kun oota, mitä täällä on? Väärä suunta. Mitä täällä oli? Meidän pitää mennä täältä pois. Täällä on paljon tätä karkkia. Karkkia. Etsitään sepäänpä, jos saatais sulle miekka sieltä. Ja kun mehän voidaan tehdä sulle miekka. Tuu, mä teen sulle miekka. Oiko? Voi Si. Et kuullut. Hei, tuu, mä teen sulle miekka. Juski. Tuotko sen mulle? No, okei. Okay. Koska I can play. Mitä? Mitä vitsiä, kato? Oota hetki, mä katon karttaa vähän minkä näköinen. Okei, täällä on muuten ihan varmaan aika kauan mennyt rakentaa tää. Hei, missä sä oot siellä? Mä tiputan sen täältä. Boing. Noin. Kiitos kun tiputit sen niinku tänne. Se tippui siihen. Mä löysin sepäänpajan. Jos löytyisi timanttia, niin olisi kyllä aika kiva. Meidän pitäisi löytää niitä CD-levyjäkin. Hei, mä löysin lisää rautaa ja... Mä katsoin, että tää on kakkaa, se on leipää. Kiitos, mikä se on ankkaa? Mustekala. Tää ei oo muuten ihan... Eikö tää on tää asema? Mitä? Pitääks meidän mennä niinku... Ei tänne. Meidän pitää mennä täältä... Mä löysin hienon parvekkeen. Se oli mustekalaparveke. Mä kävin jo täällä. Ai mustekalaparvekkeella. Ei. Joo, mistä tonne taloon? Mennäänkö sinne, missä oli se talo? Ai se yksi, joka oli ilmassa. Niin. Mä oon menossa. Oot sä siellä nyt jo siellä? Joo. Oot sä tossa? Ei. Mä oon siinä yhdessä, mitä mä sanoin noidanmökiksi. Sä oot siellä. Mä menen tänne katsoa. Kävit sä täällä? Ei. Mä käyn täällä. Mä käyn kattoo, onko täällä lahjoja. Pääseekö täältä vieläkin ylemmäs? Tuli vähän epäilyttävää. Kohta joku silleen, hei! Haloo! Siinä naamassa. Niin silleen, vähän niin lakovideossa. Silleen, hello! Haloo! Derp. Derp! Sitten derp. Metsähän mä... Hei, kato tuota aurinkoa. Mä katsoin jo. Mä sanoin sulle, että katso sitä aurinkoa. Ai ja. Hehe. Mikä ovi tää? En mä tiedä, mutta me huuetaan ihan helkatin kovaa koko ajan. Mä eka käyn ehkä kattoo täältä, että onks tää. Tää voi kestää myös tunnin ehkä tää video sitten että... No ei nyt ihan ehkä tuntia. Niin kävit sä tuolla? Mistä sitä tietää? Kävit sä tuolla? Hui, vitsi! Jeps. Oota mä katon näyt. Ei. Oota mä menen tohon, älä... Hei, oota pysy siinä. Hei, hypi siellä. Hypi. Näet sä mua? Mä tiedän muuten missä sä oot. Vitsi, tää oli mökissä edelleen. No niin, mut mä en tiedä missä siellä. Eiks tää jäässä? No ei oo jäässä. Täältä mökistä ei niinku löytynyt mitään, mutta tää rautaovi on hieno. No nyt mä en enää päässyt. Toivottavasti siellä ei ollut mitään. Oli. Oo! Joo, sä Tää löysit. kiusaa Hei, kato mua. äkkiä. Kato tälleen. Tää kiusaa mua. Joo, hei, no kato nyt, onko siellä. No kato itse asiassa, ei oo. Katoipas. Hei, kato mikä tää on. What? Hetkonen, tapahtuu. Kävit sä täällä? Kävin. Mitäköhän täällä alalla? Nyt lähti vähän muuten pelottaa. Niin, sä olit täällä äsken. Tänne tulee muuten yö, niin nukutaanko? Joo, en tiedä, mutta mä menen aika alas. Mä näen sun nimikylti. Menit sä niinku tänne ylös, eka? En ole varma, mä oon menossa aika alas. Sä menet sinne, mistä pääsee ulos. Joo, sä olit täällä. Sitten täältä. Varmaa. Kato.
Joo, mistä sä Mä tähän? taisin tulla ylös. Täältä. Joo. Sitten menin tohon taloon. Okei. Sitten tosta tonne alas. Kato mua siellä. Ai siellä sä oot. Kami. Joo, mä syön tässä matkalla. Siellä on sitten kaivossa, joka on ihan kiva. Mennään sinne. Älä nyt viiti jää siihen, kun mennään. Älä. Me päästiin kaivokseen. Täällä on joku... Hei, tuolla on jotain. Mitä? Mulla on muuten rautahakku. Jos löytyisi timantteja, niin voidaan hakata. Mua ei paljon kiinnosta. Meidän pitäisi löytää niitä Hei, täällä tulee valoa. Se on luontaisesti laavaa. Hei, mennään siellä missä oltiin tulossa, niin siellä oli jotain kiinnostavaa. Ainakin näyttää kyllä vähän harhaillaan ehkä. Me ei etitä niitä CD-levyjä, mutta ihan sama. Ei meidän tarvii löytää niitä. Tai no periaatteessa joo tarvittais, mutta... Vois ostaa. Tää on nyt tämmönen jännä myöhäinen jouluspessu. Hei, mitä? Christmas Eve. Niin, no totta kaihan täällä on näitä raiteita. Tämähän on jossain niin varmasti semmonen arkku, missä on jotain kamaa. Hei eikö sä oot siellä? Mä tuun sinne. Tai jatketaan matkaa junalla. Eikö mä tiedän, tehdäänkö tästä? Tuliks mä täällä? Mä nukutaanko ehkä eka? Ehkä vaan mä tuun eka sitten täältä. Ai mikä? If you see me. No niin, mä tuun. Kato. Ylöspäin. Mm. No, meillä on ihan omat jutut täällä siis. Yeah. Tosiaan joo, sori, että mä en nyt eilen sitä pystynyt kerran kuvaamaan mitään. Niin... Mulla ei sitten päätä, kun sä tulet ylös. Joo. Hei, joo, mentäisikö sinne seuraavalle asemalle vielä? Nyt katoppa mua, niin mä... Katoppa mua. Oota, mä katon ylös. Okei. Mun pää kato. No niin, otat sä ne sängyt siitä. Tosta kiinni. Niin, mennään juna-asemalle. Miksei vaan I can believe I can fly? No. Ai jaa vai? Mä hyppäsin vähän alemmas. Tuolla menee skele, joka on tulossa. Kävit jo tossa mökissä? En kai. En mäkään mennyt käydä. Kävin mä siinä. En mä. Tuolla on asema, mennään sinne nopaa. No mennään nyt mua. Tuolla skeleellä on tonttulakki päässä. Mikä oli tuolla? Okei, mullakin joku tonttulakki. Kato sitä. Tonttulakki. Entäs se on joku sellainen niinku... Ei, se on ihan tavallinen bobi. Niin mä tarkoitin silleen, että se on joku kypärä. En mä usko. Koska viimeksi kun mä tapasin... No se olisi varmaan tällainen, jos sillä olisi kypärä, rautaperä. No ei ehkä. Mutta entäs sillä olisi joku toinen? Onkohan sitten joku armori, niinku joulupukin vaatteet sitten? Niin. Timanttiarmori, sitten joulupukin vaatteet. Mä en usko, että timantti voisi laittaa. Mä voin katsoa. Katoppa kaikki armorit. Kato, kaikkihan nää on, mutta nää on sitten lumiukon. Nahka-armorit on sitten niinku joulupukiin. Mikä on sitten timanttipansa? Se on jonkun joulumuori varmaan. Kato, kultaa on piparuko. Mä haluaisin tuon joulupukin asua. Joo, ja ei Mä haluaisin lumiukko, mä olisin sun hieno appi. Hei, kato. Sai se jos pari ideaa survivaliin sitten Voitte pyytää sitten kaveriksi minua ja Mustekalaa. Niin, mutta mä en kuvaa kenenkään randomin kanssa enää, että se on Naksu, Mutis ja Minä. Juiski ja Emppu. 5-5. Emppu 5-5. Niin. Ai, mä oon sus kiinni. Kato. Joo. Mitä? Sä teet noin. Mut katoppa! Kohta näet. Mä oon perillä. Mitä nää on? Mennäänpä pitemmälle. Mitä nää on? Hoppa tänne. Ei!
Voi nyt jeeveli. Vaunu. Ei oo oikeesti totta, että se niinku menee täällä. Ei niiden pitäis pystyä menemään tyhjinä. Mä otin sen nyt mukaan. Hetkonen. Tultiinko me täältä? Tultiin. Jaa, se oli mun puhelin. Mäpä katon mitä siinä. Jaa, se oli vaan Clash of Clansista juttu. Joo, mutta eiköhän Juski lähetä tänne, tai lopeta tätä videoa. No. Joo. No. Joo, tää on kestänyt 25 minuuttia. Joo, mutta me ruvetaan nyt Juiskin kanssa lopettelemaan. Tää oli tää mun jouluspesiaali. Uuden vuoden spesiaalikin on tulossa. Se on sit vähän eri mapista, erilaista tavaraa. Mutta joo. Mennäänkö Juski junilla takaisin tänne? Ja lopetetaan sitten. Hei, kato joulupukki. Kato. Joo, mutta tuut sä takaisin, lähdetään. Voi iso tää. En mä tiedä, mutta nyt lähetään. Jes, mä delas. Venaa nyt hetki. Voitko sä nyt venata mua, poika? Poika, venaa mua. Hei, tuu nyt oikeesti. No joo, heti kun mä pääsen noihin. Miksei tää lähetä mua tonne? Sillä on niin iso problem. Hei, pitää mennä eteenpäin. Ohjaa, voiks tällä niinku... En mä. Hetkonen. Nyt katsotaan täältä. No hei, kun lähettäisikö? Tulis tänne junalla, mentäis tonne suoraan, kaikista pysäkeistä vaan, että painetaan heti. Pitää painaa eteenpäin, että se lähtee. Mitä? No, aika outoa. No niin, nyt mennään Tsutsukille. Mene toiselle puolelle raidata, otat se vaunu siitä. Mä otan hakkaa se miekalla ja sitten siirrät sen toiselle puolelle. Ei, sä lähdet väärään suuntaan. No, koska me lähdetään alkuun tänne, kun lopetetaan. Kato. Mitä tuolla oli? Possu, jolla oli satul. Joo, mutta me nyt lopetetaan tää video. Eli kiitos kaikille katsojille. Jos piditte, jättäkää tykkäys. Me nähdään huomenna seuraavassa videossa. Aloitetaan kai Survival Juiskin kanssa. Sinne lenti mun kamat. Joo, mutta nyt se moi moi! Hei hei. Moikka!